Arvoisa juhlaväki, rehtori, opettajat, riemuylioppilaat, vanhemmat ja te, upeat uudet ylioppilaat, sankarit. Äidinkielen puhekurssilla opin, että yksi tapa hallita esiintymisjännitystä on kuvitella yleisönsä alasti. Nyt vähän kyllä jännittää. Olen odottanut tätä päivää ja hetkeä koko elämäni. Verbaaliset kykyni eivät riitä kuvaamaan, kuinka suuri kunnia on saada puhua Tampereen hienoimman lukion valmistujaisissa. 3 vuotta sitten tänne valikoitui joukko nuoria Tampereen parhailla keskiarvoilla, uteliailla mielillä ja suurilla unelmilla. 3 vuotta sitten me valitsimme sankarin tien ja avasimme Tampereen lyseon ovet. Tiemme ei ollut helppo, eivätkä kohtaamamme haasteet ole olleet vähäisiä. Mutta me taistelimme hyvän taistelun. Säilytimme uskomme. Ja tänään saamme painaa kruunut päähämme. On lukijoita ja on lukijoita. Edellisten vuosien aikana olen varmasti ottanut täällä monia asioita itsestäänselvyytenä tajuamatta, että ne ovat osa rellua, eivätkä niinkään osa lukioelämää. Rellu nimittäin on koulu, jossa opiskelijoiden mielipiteitä kuunnellaan. Ja omien mielipiteiden perustelu on taito, jota tarvitaan ja vaalitaan. Rellu on koulu, jossa opiskelijat eivät ole kilpailijoita, vaan joukkuetovereita. Tässä koulussa opettajat auttavat opiskelijoita löytämään vahvuutensa ja kehittämään niitä eteenpäin. Tällainen on meidän koulumme. Kuten ulkoministerimme Soini asian varmasti ilmaisisi, jääraveissa on kiva ajaa, iltaraveissa on vielä kivempi ajaa, mutta kuninkuusraveissa on kaikista kivointa ajaa. Jälleen tänä keväänä Tampereen lyseon lukio on Pirkanmaan paras lukio. Tai ei se meidän keksintö ole. Se on Aamulehden tutkimustulos. Mutta vaikka me rellun ylioppilaat ehkä olemme ne penaalin terävimmät kynät, niin täytyy muistaa, että joku meidätkin on teroittanut. Vaikka takanamme onkin satoja työpöydän ääressä vietettyjä tunteja, kahvin ja suklaan suurkulutusta ja ehkä myös valvottuja öitä, lukiossa on ollut kyse paljon muustakin kuin opiskelusta. Lukioaikamme rellussa on ollut hyviä keskusteluja, yhteisiä lounastaukoja, itsensä voittamista, uusia ystäviä. Toisinaan olemme hyppytunneilla suunnitelleet suurempiakin maailmanvalloituksia ja taas toisinaan pohtineet, kenen kengät ne olivatkaan, jotka hukkuivat viime bileissä. Ehkä juuri tämän takia minä rakastan teitä niin paljon. Rakkaat ystävät, jos elämässä haluaa kiirehtiä, on
mentävä yksin. Mutta jos taas haluaa päästä pitkälle, on mentävä yhdessä. Yksinhän me emme olisi tänne asti päässeetkään. Siksi me ylioppilaat haluammekin erityisesti kiittää koko reilun henkilökuntaa näistä 3 vuodesta. Erityinen kiitos kaikille koulumme opettajille. Teistä jokainen on ohjannut meitä eteenpäin persoonallisella otteellaan, pelastanut tarpeen tullen pulasta ja kannustanut sinnikkäästi aina ylioppilaskirjoituksiin asti. Yhdessäkään toisessa koulussa en ole kohdannut vastaavanlaista ystävällisyyttä ja vaivan näköä opiskelijoiden hyvinvoinnin eteen. Te olette dynamiittia. Suuri kiitos rehtorillemme Heini Mäenpäälle, joka johtaa upeaa kouluamme suurella sydämellä. Tänäkin keväänä rehtorimme lahjoittaa yhteiskunnalle yli 130 reipasta rellun hengen ruumiillistumaa. Kiitos turvallisille opoillemme ja auttavaisille koulusihteereillemme. Kiitos ahkerille siivoojillemme, jotka mahdollistivat meille puhtaan ja viihtyisen opiskeluympäristön jokaisena koulupäivänämme. Kiitos verrattomalle keittiöhenkilökunnallemme, joka päivittäin ravitsi rellun portaiden uuvuttamat vatsamme. Suuri kiitos kuuluu myös kotijoukoillemme, vanhemmille, sisaruksille, sukulaisille, ystäville. Vasta vähän aikaa sitten te autoitte meitä laittamaan kengät oikeisiin jalkoihin ja paidan housuihin. Mutta eikö se ollut viimeksi tänä aamuna, kun äitini viimeksi korjasi rusitteeni suoraan? Rakkaat ystävät, näen teissä aivan valtavaa potentiaalia. Kun minä katson teitä, näen edessäni tulevia lääkäreitä, juristeja, opettajia, visionäärejä, sankareita. Näiden 3 vuoden ajan FE Sillanpäin katu 7, kotijoukot ja Suomen valtio ovat todellakin halunneet antaa parasta parhaille, investoimalla aikaa ja rahaa koulutukseemme ja hyvinvointiimme. Sen tähden on nyt meidän vuoromme paljastaa oppimamme tiedot ja taidot suomalaisen yhteiskunnan rakentamiseksi ja antaa takaisin 1000-kertaisesti. On meidän vuoromme perustaa yrityksiä ja laittaa Suomen vienti jälleen vetämään. On meidän vuoromme parantaa sairauksia ja opettaa tulevia isänmaan toivoja. Kunnianhimoisimmat voivat yrittää jopa soten ja maakuntavaalien viemistä maaliin. Vaikka edessämme on ehkä ylivoimaisiltakin tuntuvia haasteita, onneksi ympäriltämme löytyy myös liittolaisia. Ja ehkä me saamme tehdä jotain yhdessä. Sillä mikään voitto ei ole yhtä makea kuin jaettu voitto. Rakkaat ystävät, kutsu seikkailuun on nyt annettu. Rakas ystäväni, sinä olet ohjaaja ja pääosan esittäjä maailman kalleimmassa elokuvassa. Älä siis ohjaa toisten unelmien jatko-osaa, vaan luo oman elämänsä trilogian ja riko 4. ja 5. seinä. Ohjaa unohtumaton menestyskertomus, henkeä salpaava tarina sankaruudesta ja ihmisen kyvystä nousta haasteidensa yläpuolelle. Rakas ystäväni, sinä olet oman elämäsi Michelangelo.
sinä veistät omaa veistostasi. Rakkaat ylioppilaat, en sano teille hyvästä jälkeen. Sanon teille näkemiin. Haluan kiittää teitä kaikkia, sielun veljeni ja siskojani, joiden kanssa olen saanut ponnistella läpi koeviikkojen ja ylioppilaskirjoitusten, läpi pelon ja lannistumisen, läpi voiton ja juhlan. Minä ihailen teitä. Minussa on osa teistä jokaista, eikä elämäni olisi läheskään yhtä rikasta ilman teitä. Rakkaat ylioppilaat, ystävät, olkaa vahvoja haasteiden edessä, sankarit.